Mutta Ville ajaa vielä ensi vuonna 80 ihan puolesta. Niin joo. Se on minun pitempi nyt, on piti 80 metriä. No, ei niinku mitään järkeä laittaa 80 päälle tuommoista ei. Ja Topikin on turhaan jauhannut siinä, että 80 ajaa piikin paljon paremmin. Niin joo. Iso vahva pois. Eikö se nyt lopeta? No on pakko se lopettaa yhden ikä. Sitä selkku on ihan toinen asia, se on niin pieni kuin helvetti, niin on pakko piirtyä. Joo.